Tervetuloa Työmatka-podcastin pariin. Ensimmäinen virallinen jakso. Ja ehkä tääkin on vielä vähän harjoittelua. Ainakin tuntuu siltä. Mut mulla on eka vieras. Tästähän oli siinä mun supertestiversiossa, jos mä lähden testasin tekniikkaa ja puhuin omista asioistani. Niin siinä oli hyvää keskustelua kommenteissa. Sitten mä oon jutellut kans Discordissa tästä kavereiden kanssa. Ja mä haluan pitää tämän muutenkin sillä lailla, että tää ei ole mikään niin kuin, että mä päätän vaan kaiken mitä mä teen täällä. Vaan mä haluan, että tehdään tää sillä lailla niin kuin yhdessä. Teidän kaikkien kanssa, eli katsojien ja kuuntelijoiden. Eli tää formaatti ei nyt mitenkään ihan täysin lopullinen. Mutta karkea idea, mikä mulle on tässä muodostunut näiden päivien aikana, on se, että viedään ihmisiä töihin. Ihan vaan niin kuin kaikkia ihmisiä. Ei ole ei tarvi olla mikään julkis tai mikään asiantuntija tai mikään tubettaja tai someihminen tai mitä. Et ihan vaan kuka vaan. Eikä tarvi mennä edes töihin. Ihan sama se mulle on, mihin ajellaan. Mutta joku menee aamulla johonkin, niin semmosia ihmisiä vieraaksi. Ja mä oon miettinyt, että mikä tekee tavallaan mielenkiintoisen keskustelun, niin mun mielestä se on kyllä mielenkiintoisempi yleensä keskustelu, jos ihmiset on niinku innoissaan siitä, mistä puhutaan. Et varmasti on kiva ottaa semmosiakin jaksoja, että teksää kaikki on vähän unessa ja kaikkee sellainen ihan rehti aamumeininki. Et vähän mietit, tai mä mietin, mistä nyt aamulla ihmiset puhuu, mutta kyllä semmostakin mahtuu. Mutta mä uskon, että ne parhaat jutut on sellaisia, että joku asia, mistä mä oon tosi innoissaan, tai sit vieras on tosi innoissaan, niin semmosista juteltais. Ja tälle ei ole mitään kestoa olemassa, onko tän pitäisi kestää, mitä sun työmatka nyt kestää. Ehkä mä en tee mitään semmosia 5 minuutin lenkkejä. Että jos oli tosi lyhyt työmatka, niin jätäisi joku pikku lisäturnee, että mä olin vähän suunnitellut, että jos vieras olisi keskimäärin jonkun ehkä vähintään 20 minsaa autossa, ja sitten mä otan tähän alkuun aina tämmösen, en mä tiedä, onko tää intro vai tämmönen joku, missä mä selostan jotain omia juttuja ja podcastiin liittyviä asioita. Mun mielestä tämmönen on ihan hyvä olla. Ja mä en saanut yhtään vierasta sen mun YouTube-videon perusteella. Ok, mulla ei ole ihan hirveästi näyttöjä vielä ollut sillä videolla, onko sillä kuin 2000. Mutta rohkeasti vaan sähköposti, jos haluatte kyydin. Mä ajelen nyt pääasiassa Tampereen seudulla. Mutta mulla on aika kovat suunnitelmat, paljon kun mä oon näitä podcasteja tehdä. Niin voi olla, että mä teen semmosia, että mä menen vaikka 8 aamuksi Hesaan tai mihin tahansa kaupunkiin ja puukkaan sinne sit ihmisiä. Mutta aluksi nyt Tampereen seudulla. Ei tarvi olla mitenkään Tampereella, että sanotaan tästä, jos nyt niin kuin 3 vartin päässä on Tampereella, niin se on tarpeeksi lähellä. Ja nyt mä oon puukannut ite nää vieraat, eli mä tiedän nimen, mihin mä oon menossa, ajan puhelinnumeron. Ja sit mä ajattelin, että se voisi olla tavallaan ihan kiva. Kiva, jos on innoissaan jostain jutusta, niin mä tiedän niin kuin sen aiheen, mistä vieras haluaa puhua, jos sillä on joku aihe. Ja sit jos ei ole mitään, niin mä osaan valmiiksi keksiä jonkun pari juttua itselleni, mistä mä voin sitten puhua, jos ei vieralla ole mitään sanottavaa. Eikä meinaa tulla sitä juttua, niin täytyyhän sitä nyt jostain puhua, muuten vähän tylsä podcasti, niin mä teen semmoisen hätävaralistan itselleni, mutta en aio mitenkään ruveta käsikirjoittaa näitä, eli en tee mitään kysymyspatteristoa. Ja sit musta olisi tavallaan siistiä, että mä en edes oikein tietäis, kenet mä haen, koska tekään ette tiedä. Ja ton lisäksi, niin mä oon äärimmäisen huono sopiin kaikkia asioita ja pitää niinku, mä en oo kovin järjestelmällinen. Niin mä ajattelin, että mä otan tähän itselleni tuottajan. Eli sinne HPC Suomi sähköpostiin tulee nyt ilmoittautumisia.
Ja sitten joku muu ihminen kuin mä hoitaa sen kaiken tota, niiden ihmisten kanssa kommunikoinnin, että mä en edes tiedä, niin kuin, mä en tiedä, että mulla on tavoite se, että mä tiedän vaan mistä ja milloin, ja mä en tiedä niin kuin, sit henkilöstä edes nimeä tai sukupuolta, en mitään, muuta kuin sen aiheen, että mikä, jos on joku aihe, niin sen. Niin, sit se olisi mun mielestä sellaisia aitoja kohtaamisia, sillä lailla, että mulla olisi vähän niin kuin sama kokemus kuin teillä. Mutta nyt me ollaan täällä kohta, kuulkaas, perillä, mistä me haetaan meidän ensimmäinen vieras. Ja mä ajattelin myös, että mun pitäisi ehkä teipata tää auto. Se taitaa olla itseasiassa tää palvaa, mutta tässä se mä ihan väärin oon ymmärtänyt. Mä veikkaan, että se on tää näin tässä. Mulla on myös puhelinnumero aina sit, jos ei meinaa vierasta löytyä, mutta mä oon tehnyt semmoista, tota, siellä se onkin joo, mä oon tehnyt semmoista ohjeistusta näille vieraille, että mitä pitäisi tietää, kun tulee tänne. Niin mä ehkä siihen päivitän, että vähän jotain saapumisohjeita. Sieltä se taitaa kuulkaas tulla, mä en muista nimeä, mulla on niin huono nimimuisti. Ja sit mulla on tästä nappimikit, mä annan tän tästä meidän vieraille, jotka se saapuu tähän autoon. Ja tää on nyt harjoitus meille, mikä oikea työmatka tää on, tota, tämmönen, että me vaan nyt ajellaan johonkin. Morjesta. Morjesta. Tervetuloa. Morjesta. Ihka. Miten en tämä? Mä oikein tällä kai tää tällä ei ole. Tossa on tota, mikrofoni. Pistä se jotenkin vähän tällä niin kuin mulla. Kannattaa ehkä laittaa eka turvavyö ja sit se mikrofoni. Taas tosta toi pyörryksiin eka. Ja. Joo, ettei tuu. Mä kans pistin äsken tosta vasta lähi. Mä hain lisää pissapojan nestettä, kun mulla on tossa etukamera. Ettei pelkkää kuraa siitä. Joo. Ei pelkkää paskoa. Ei. Mihin rullaillaan? Nyt meillä ei oikein mitään kohdetta. Lähdetään vaan ajelemaan johonkin. Lähdetään vaan ajelemaan. Se on nyt niinku minaa puoli tuntia, niin ei silloin väliä. Joo. Ei silloin väliä. Toi tohon noin vaikka. Joo, se on siinä aika hyvä. Tähän se on aika hyvä. No, mä just puhuin, tota, kun mulla oli tässä lyhyt intro, että mä keksin, että se olisi siistiä, jos mä en edes tietäisi, kuka on tulossa. Mä oon tähän joku tuottaja, jonka puukkaan. Aivan, kaikkia. Aivan. Että mä en tietäisi edes niin kuin nimeä tai sukupuolta, kuka niin, on tulossa. Niin. Niin sit tietäisi yhtä vähän kuin katsoja. Niin ja se olisi kato paljon jotenkin autenttisempaa se, että säkään et pystyisi yhtään niin valmistautumaan. No, joo. Mutta noin mä ajattelin, että ton mä otan silti tota, sillä lailla ylös, että jos on sellainen aihe, mistä on innoissaan. Joo, kyllä. Jutella. Kyllä. Niin sulla oli joku mielessä. Niin oli kyllä. Mulla se, niin kuin se läsnäolo ja tota, jotenkin omana itsenä oleminen on semmoinen niin kuin aika lailla tapetilla ollut tässä. Että tota, tässä on niin paljon tapahtunut nyt viimeisen puolen vuoden aikanakin, että et, tota, tota, aika pitkälti joutunut kyllä pureutumaan siihen, että mitä se sitten mahtaa niin kuin tarkoittaa se tota, se. No, säkin oot nyt vähän työspuolesta näkyvillä, sen verran niin, puhuttiin. Joo, joo. Ja nyt ei ollut tauteformaatissa nyt. Ei ollut, joo. Ei, mulla se sattuu olemaan. Sattu tuleen, että sä olit siinä suomalainen menestysresepti. Joo, joo, me ollaan siinä, joo, me ollaan siinä tota, finaalissa ja nyt niinku kekkuloidaan telkkarissa tota, helmikuun alkuun saakka. Ja ollaan siellä kyllä esillä paljon mutta niinku senkin takia on joutunut kyllä niin kuin tosi paljon jotenkin palaa siihen, että kuka mä oon ja mitä mä teen ja tota, tota, mikä on oikeasti tärkeää. Ja toi on mielenkiintoinen, kun sillä lailla, että mun mielestä korostaa, jos sä oot näytillä jossain. Että ite mä oon aina kaikissa somehommissa pyrkinyt, että mä en rupea vetämään mitään roolia tai joo, kyllä kätkeä jotain, koska sit kun sä rupeat tekemään sitä, niin se on aika työlästä. Niin, ja sit se on, mä oon aina sanonut, että tota, niin kuin ton firmankin ja tämän meidän, että meillähän on aika paksu tarina ton firman puolesta. Et sit ei tarvi keksiä, mutta se on sinänsä helppo, että ei tarvi niinku muistaa, että mitä on viimeksi puhunut. Niin, joo, tota, joo, toi on kans totta, että jos sulla on joku, nyt ei muuten vastailla puheluihin. No siis varmaan ottaa puhelin irti tosta autosta. Niin, no joo, niin ei napsis sinne väliin. Joo. Mutta joo, kyllä se niinku tuossakin formaatissa, missä me nyt seikkaillaan, niin kyllä siellä on joutunut oikeasti palaan tosi tarkasti siihen jotenkin sen eteen, että mitä minä olen ja mitä me ollaan. Ja me ollaan just vähän tämmöisiä nokisia ja vähän rasvasia, mutta me ollaan just sitä, mitä me ollaan. Että se on niinku se,
se tavallaan niinku se pääpointti siinä minkä kanssa mä oon joutunut kyllä kamppailemaan niinku, taikka oon kamppaillut kyllä aika pitkänkin aikaa, mutta ja toi on mielenkiintoinen. Ehkä mulla on vähän värittynyt, kun itsellä työ on somea, niin mun mielestä somessa, kun puhutaan, että ollaan aitoja ja sillä oma itteensä, niin se keskittyy aika paljon siihen, että sä et tavallaan niin kun aseta muille jotain epärealistisia tavoitteita. Joo. Just, että se oma elämä ei ole niin kun väärennetyn hyvän näköistä. Se murehtii, kun se ei ole semmoista sit se oma elämä kuin sen somettajan elämä. Mutta mä oon huomannut, että se on kyllä niin kun itselle. Et itelle se on kanssa tosi paljon kevyempää, kun sä et esitä mitään. Joo, on. Ja kyllä me tuosta niin tuon vaimon kanssa puhuttiin just tuosta asiasta, että mitä me halutaan niin kuin esittää, tai siis nimenomaan ei esittää. Niin kuin nyt kun me ollaan niin kuin näköisellä aika paljon, niin me halutaan olla just niin kuin senkin vuoksi juuri sitä, mitä me ollaan, koska niin kuin ihmisethän ajattelee niistä, ketkä on niin kuin somessa taikka minkä kautta tahansa, että ne on niinku, että voi vitsi, noille kävi nyt noin hienosti, että sitten niiden kaikki ongelmat ratkesi siinä piks ja poks, mutta kun niinhän siinä ei käy, että ei se ole mikään niinku autuaksi tekevä asia, että sä oot jossain näkösällä, ja se vaatii sit omalta itseltä aika paljon, että sä oot näkösällä. Joo, mä oon aina miettinyt sillä lailla, että tavallaan tai mulla on vähän semmoinen, varsinkin, no nyt tää on sillä mielenkiintoinen, kun kaikki ihan vieraat, mitä mulla on, niin mä oon sinun linkkarista. Että linkkarissa on kans välillä aika semmoista kiillotettua. Niin on, joo, todellakin. Ja sit mä oon itse miettinyt, että mitä mä voin pistää linkkariin tai johonkin, niin mulla on vähän semmoinen, että ne ekat vuodet, kun mä tein, niin mä olin ihan supertarkka, että on kaikki niin kuin menee vaan koko ajan ihan sika hyvin. Niin. Että jotenkin täydellistä. Mut sitten en mä siitä enää ajattele sillaiten. Et nykyään mulla on sillä, että kyllä se niinku elämässä sattuu kaikkea. Nykyään mulla menee raja siinä, että jos on vaan niinku semmosia jotain huolia ja murheita, ne on vaan mun asioita. Niin niitä mä voin jakaa. Niin. Mut sit tavallaan, että mä haluan niinku semmosia ihmisiä, mitkä ei ole näkyvillä, niin vetää siihen. No joo, ja sit siitä poistuu se jotenkin se, jos sä teet semmoista kiillotettua kuvaa, niin kyllä siitä se semmonen aitous. Vallankin tämmöisillä pikkusilla kikkareilla ja semmoisilla, niinku, koska se on kuitenkin joka tapauksessa, se linkkarikin on niinku, tavallaan yritysmaailman juttuja ja vaikka sekin mun mielestä jotenkin lähestyy koko ajan vähän semmoista inhimillisyyttä sekin siellä, mutta se, niinku, se siitä läsnäolosta ja siitä piti vielä sen verran niinku, puhua, että jos niinku, miettii vaikka sitä niin, että no otetaan vaikka nyt tämäkin hetki, kello on 9 ja keskiviikko aamu ja me istutaan tässä. Nyt ei tapahdu mitään, sun elämässä ei tapahdu mitään muuta kuin tämä ja mun elämässä ei tapahdu kuin tämä, että se mitä tuossa eilen tapahtui, niin niille me ei enää oikein voida mitään. Ja sit jos sä otat hirveän paineen, että mitä nyt kun tää homma on tehty, että mitä mä sitten teen, niin sitähän siitä katoo niin kuin tavallaan se, että sä et pysty olemaan missään hetkessä niin kuin oma itsesi, kun sä koko ajan mietit sitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu, tai murehdit sitä, että voi perse, kun mä tein tommosen jutun eilen, että kun se niin kuin jotenkin ainoa avain siihen niin kuin jonkun sortin helpotukseen, jos sitä nyt hakee, niin kuin, kyllä mäkin niin kuin tunnistan sen, että kyllä mä haen niin kuin omalle itselleni semmoista jotain rauhaa, koko ajan tunnistan sen, niin kyllähän se löytyy sit vain ja ainoastaan siitä, että pystyisi olemaan niin kuin aina siinä vaan siinä hetkessä, mitä tapahtuu, että jotenkin niin mä ajattelen se. Joo, toi on kyllä totta. Mä oon ite huomannut, että jos on sillä lailla, että on jostain niin kuin työasiasta liian innoissaan. Mulla on sillä lailla, että en mä sillä lailla yleensä ressaan, että joku asiat menee huonosti. Mutta mulla tulee sellainen niin kuin positiivinen stressi, että mä oon liian innoissaan jostain. Sä et ajattele mitään muuta. Joo, se lähtee laukalle se homma. Ja se on ihan yhtä raskasta ja varmaan epäterveellistä. Joo, kyllä. Niin, mä oon huomannut, että sit tarvii tosi semmosia, että ok, joku sellainen meditaatiohomma toimii, mutta sitten mä oon huomannut, että tarvii jotain tosi äärimmäistä puuhaa, vaikka tää maastopyörällä. Sillä, että jos sä ajattelet jotain muuta, niin sit sä oot siellä jossain pusikossa turvallas. Joo, kyllä. Semmonen, että Se on tavallaan raskas se pyörä, mutta sit sä kuitenkin oot tosi paljon sillä jotenkin palautuneen ollen, kun sä oot 2 tuntia ollut ajattelemat mitään muuta kuin sitä, että
mitä sä teet just sillä hetkellä. Joo, joo, kyllä. Joo, kyllä mullakin sama, tunnistan ton, että niin kuin, koska mulla on tosi vaikea se asia, että mä istun sohvalla ja katon 2 tuntia ikkunasta pihalla. Mm. Se on mulle äärimmäisen vaikeaa. Mä en tiedä, sit johtuuko se tästä mun oman diagnosoidusta ADHD:stä vai mistä se johtuu, että et se on niinku se vauhti on niin kova koko ajan, että et tota, mä haluaisin oikeesti pystyä pysähtyä niin paljon, että et tota, et mä voisin vaikka istua 2 tuntia ja katsella tiedätkö, ikkunasta pihalle, mutta niinku, esimerkiksi vaikka nyt tää autokin, missä me ollaan, niin sehän on mulle itselleni tää auto on semmonen niinku paikka, missä mä niinku mä rakastan ajaa autolla ja mua ei haittaa ajaa pitkiä matkoja. Mä ajan sitä kohtuullisen paljon, niin tää on semmonen paikka, missä mä kyllä sit niinku jotenkin pystyn pysähtyä ja olemaan, vaikka me ollaan liikenteessä. Ja et tota, kyllä niinku, ne on kummallisia hetkiä sitten, mistä sitä yrittää jotenkin tavoitella sitä, että mistä. Ja sehän on tietenkin itse kullekin aina eri juttu, että tunnen paljon ihmisiä, ketkä niinku vaatii ja tarvii sen hiljaisuuden ja pysähtymisen ja sen, että ota. Joo, mulla on toi ADHD-homma sillä lailla hauska. Mulla on tota, mä oon aika sellainen vilkas kaveri. Joo. Niin aika monella on sillä lailla, että oma diagnosoitu. Joo. Niin mulla on vaimon diagnosoitu. Okay. Joo, no kyllä mäkin vaimolta saan sen ihan niin helposti. Joo, mulla aina vaimo sanoo, että sulla on kyllä joku ADHD. Mä tein netissä jonkun testin semmonen, että joo. 7 pistettä, niin sulla on ADHD. Mä sain joku 3 tai jotain. Ja sanoin, että ei mulla ole mitään ADHD, että mä oon vaan tämmönen, että aina tarvitse niin yhdistelmää. Mut mites tommonen, että oli just, että vaikea olla sohvalla ja niin paikallaan. Niin. Mä oon huomannut semmoset, jos vaikka pitäis kuunnella äänikirjaa tai podcastia, joo, niin mä en pysty edes silloin olemaan paikallaan. Että jos mä oon paikalla ja kuuntelen jotain, niin mä huomaan, että mä niinku kuulen sen, mutta mä en kuuntele sitä. Joo, ja joo. Et sit pitää niinku sit pitää lisäksi mennä kävelylle tai siivota tai laittaa tiskejä tai jotain, mikä on hyvä, saa paljon aikaiseksi ja pysyy liikkeellä. Niin, niin. Joo, kyllä se mietin oikein, että miten se menee, koska mulla mähän käytän niinku, kun aina välillä vähän on ressiä, niin tota, käytän tota äänikirjaa niinku nukkumattina, että lyön napin korvaan illalla ja taju sammuu, kuunnella kauheata väkivaltaa tai huumetta tai vankilatarinoita, niin tota, mä niinku käytän sitä siihen. Ja tota, kyllä mä oon tosi tosi huono lukeen ja niinku kuunteleenkaan äänikirjoja sillain pitkäjänteisesti, että mä pystyisin, kyllä mulle tulee niin valtava määrä ajatuksia pyörii koko ajan päässä, että mikä on sit kans myös sitä, tiedätkö, sitä, että ei vaan niinku toi läsnäolo ei oo ihan vielä semmoisessa mallissa, että niinku pystyis siihen keskittyyn, että sit mä oon miettinyt sitä, että onko se nyt sit niinku, onko se huono vai hyvä juttu, tiedätkö, että niitä ajatuksia tulee niin paljon, että kyllä mulla on tosi paljon hyviäkin juttuja siitä, että niitä tulee tosi paljon ja ajatuksia tulee. Ja, niin kuin, mutta toki sitten kun se lähtee se rulla, että sitten kun saa jonkun omasta mielestään hyvän ajatuksen, sitä rupeaa, niin rupeaa tapahtumaan saman tien asioita. Että. Mulla on illalla semmoinen, että ei voi ajatella mitään liian hyvää. Että pitää olla semmoinen joku vähän puolityylsä juttu. Niin, ettei lähde laukalle. Et sä saa ikinä nukuttua, just jos sulla on joku loistojuttu päässä. Niin, niin. Mutta toi on mulla illalla ihan ok. Mä pystyn ottaa joku puolityylisen jutun. Mutta sit päivällä, jos haluaa ottaa päivonet jostain syystä, niin ei tuu mitään. Et mulla on sitten semmonen koutuu nukkumaan meno kuuntelu, niin mä kuuntelen kaikkea semmoista niinku avaruus- ja kvanttifysiikka. Joo, okei. Okay, juttua, ne on semmoisia mun. Joo, okei. Okay. Se on hyvä, kun ne on monimutkaisia juttuja, sitten kun sä vähän nukahdat, niin sä voit kuunnella saman 20 minuutin videon varmaan 10 kertaa ennen kuin sä pääset loppuun. Joo, kyllä mäkin pistän sen aina sen puolen tunnin niin kuin uniajastimen siihen. Ihan hyvin voisin kyllä niin kuin parikin viikkoa kuunnella samaa pätkää, että kyllä niin kuin taju sammuu, mutta kyllä niin kuin toki tietenkin hämmästyttäviä unia tulee aina välillä sitten, että jos sattuu käymään niin, että nukahtaa illalla se on se nappi korvassa, niin tota, ja sä unohdat laittaa sen ajastin, niin se niinku pulisee koko yön sun päässä. Niin tota, sekään ei ole kovin hyvä juttu. No, tota en olekaan miettinyt tolla ikään. Niin, niin. Että tota, tiedätkö se syöttää, mitä se sun päässä syöttää, koska alitajuntahan pelittää kuitenkin joka tapauksessa koko ajan. Kyllä mä uskon, että sitä kuuntelee, koska mä oon huomannut sen, että sun pistää vaikka 20 minuutin YouTube-video.
Mä nukahdan 5 minsan kohdalla, niin mä herään, kun se loppuu. Siinä kun se loppuu, niin herää. Et tietenkin päiväunessa sä oot varmaan tosi kevyesti niin kuin unessa. Mutta en, kai sen yölläkin jotain menee sisään. Niin, tai sit käy niin kuin mulle kävi, kun mä rupesin kuuntelemaan sitä Pate Mustajärven sitä oma takaista elämäkerta juttua, niin mä tajunnut, että sehän tulee niinku musiikki pajahtaa päälle. Niin joo, sä eikä sitä. Paten uudet biisit tulee, niin mä otan, jumakauta, että mitä täällä tapahtuu. Mutta joo, kyllä se niinku, aika isossa osassa ainakin niinku mun elämääni jotenkin on toi ja sen kanssa pohdiskelen. Ja niinku, taikka siis painin paljon sen kanssa, että mä pystyisin niinku, vaikkei mun tarvi niinku fyysisesti pysähtyä, mutta että mä pystyisin niinku henkisesti pysähtyyn jonkun niinku asian äärelle niinku aidosti, että mä oon nyt tässä ja tää on nyt tää mun juttuni. Koska sit kun sä et pysähdy minkään äärelle, niin ei oikein kerkeä missään ole läsnä. Että kun koko ajan tulee uusia juttuja, niin se on kyllä niinku hankala juttu, että... No toi voi olla ehkä vähän sama tiedäksä, kun ihmiset valittaa, että just jos sulla on puhelimessa notifikaatiot päällä, se puhelin keskeyttää koko ajan. Kyllä. Niin sit ehkä tämmönen meidän kaltainen kaveri, niin tavallaan se oma pää keskeyttää kanssa. Joo, se on ihan sama juttu, että se tulee, onks kelannut tätä nyt viimeiseen varttiin. Muistelepa nyt tätä välillä taas. Että... Joo, sieltä tulee niinku muikkareita, tulee aina pim pim pim. Ja sit kun niitä asioita tulee niin paljon, niin niitä jää tosi paljon, niin kun, tiedätkö, että se ethän sä pysty kaikkia tekemään ja taikka niin hoitaa maaliin saakka niin kuin siinä hetkessä, niin kyllä se aiheuttaa semmoisen aikamoisen helinän välillä, mutta jotenkin sekin asia pitäisi pystyä hyväksyä, että okei, että tämä mun mieleni on tämmöinen, mutta silti se pitäisi se rauhoittuminen saada jossain kohtaa aikaiseksi, että ei se niin kuin olisi sitä jatkuvaa hirveätä ruuaa, että sehän aiheuttaa niin kuin aikamoisia paineita. Mutta tosiaan tavallaan kyllä mä niin kuin sillain just, että en mä tavallaan päätäni vaihtais. Että esimerkiksi sekin, että me istutaan täällä, niin tämähän lähti siitä, että mä mietin, että mä oon niin laiska, että kun mä teen YouTube-videoita, että se pitää olla niin kuin, mä haluan tässä kunnolla, että ei voi olla vaan mikä tahansa tausta. Ja sit se on vähän tylsä, se on vaan sellainen puhuva pää. Niin sit mä oon vaan sitä kelailua ja jutellut ihmisten kanssa niin kuin nyt joku pari viikkoa. Niin sit se on jalostunut sen, että joo, no mä kuvaan autosta, mä ajan muutenkin paljon ja sitten miksi mä yksin ajelisin. Ja sit niin kuin, tähän on sika hyvä juttu. Mun mielestä tää oli ihan älyttömän hyvä idissä sit kun niinku työmatkalta työmatkalle. Että se on niinku mun mielestä tosi huippu ajatus, että ihmiset kuitenkin paljon taittaa tätä matkaa. Ja silloin on aika jeessi kuunnella aina jotain, jos pystyy keskittyä siihen, niin näin perille. Mä oon sikahuono semmonen, että kun mä käyn jossain, niin sitten varsinkin jos tiedätkö se niin ajattelee jotain tai juttelee jonkun kanssa, mulla ei mitään hajua, mistä mä tulin. Kohtuullisen pimeänä menee toikin tossa. Menee joo, ei oo mitään valoja. Ei oo. Päästään meidät tähän. Mut joo, kyllä se niinku mielenkiintoinen juttu. Ajatus katkesi, kun piti katsoa tonkin auraa, että kuinka leveä toi. Mielenkiintoinen juttu niin kuin on jotenkin sen kanssa se, että vaikka sä niin kuin tiedät ja tiedostas, mikä olisi sulle hyvä. Tiedätkö, että se toimintatapa jotenkin, että mistä sä saisit laskettua niitä sun kierroksia, niin et sä vaan sitten niin kuin jotenkin määrättyyn niin kuin tasoon saakka sä pystyt toimimaan sillä, että sä päätät, tiedätkö, että nyt mä toimin näin ja näin, mutta sitten kuitenkin se sun oma sisin on semmoinen, että se kuitenkin on melko määräävässä osassa, että jos ei siihen ole tutustunut, niin menee aika vauhdikkaaksi tää touhu. Mulla on tommonen, mä teen tommosta, onko kuullut tommosta kuin Wim Hof Method. En oo kuullut. Se on sellainen hengitysharjoitus. Okei, en oo siis niin kuin nimenä en oo kuullut sitä, että... Joo, niin se on semmonen, että siinä niin kuin hengitellään sisään ja ulos sillä hyvin voimallisesti, sillä niin kuin hyperventiloidaan. Joo. Ja sit ollaan hengittämättä siinä. Sitä aina joku pari minuuttia kierroksen välissä taas uudelleen, niin 3 kertaa. Se on 10 minuutin juttu. Ja mä oon sukeltanut paljon, mä oon aina tykännyt sit tunteesta, kun sä oot hengittämättä, niin keskityt siihen, että sä pakko rauhoittua, ettei me happea. Mut sit se hyperventilointi, se on melkein jotain kuntoilua, että se on tosi työlästä. Niin mulla on siitä aina semmonen, että
että joo, nyt on vähän niinku kierroksia, pitäis tehdä toi. Sitten, ei hittu, että onpa työlään olla, sitten mennä tonne istuu. Mut sit se on semmoinen, että aina kun sä oot tehnyt se on vähän niinku joku liikuntajuttu. Aina kun sä oot tehnyt sen ton tai jonkun treenin, niin no tulipa hyvä olo, että hyvä tein. Niin sit kun sitä on tehnyt vaan tarpeeksi usein, niin sit mulla on semmoinen, niinku, mulla on muodostunut siitä semmoinen kuva, että en jaksa tehdä tota. Sitten mä muistan sen, että aina mä oon tyytyväinen ollut, kun mä oon sen tehnyt, joo. Niin sit se ajaa niin kun tekee se. Joo, kyllä toinen niin kun hengittäminen on ihan älyttömän, niin kun, vaikka tuntuu hullulta, että pitäis harjoitella hengittää. Koska kyllä mä tunnistan itseltäni, että mun hengityshän on niin kun tässä välissä. Mm. Että se ei edes oikeesti mene tonne keuhkoihin ja palleeseen saakka, että mikä olisi sitä semmoista hengittämistä, mikä tuo tietenkin sitä, että harjoittelemalla senkin niin kuin pystyy oppimaan ja niin kuin parantamaan sitä omaa hengitystä. Mutta kyllä mulla on se, niin kuin sen mun oman helinäni rauhoittamiseen, niin mä oon mun omalta terapeutiltani, niin kuin, taikka siis on tämän mun oman tota, mä käyn sitä Hellsteinin Tommista ihminen tavattavissa tota, kasvuohjelman on käynyt, nyt mä käyn sitä terapeuttikoulutusta, niin semmoista turvapaikka, niin kun mä oon määritellyt itselleni turvapaikan, että missä, minkälainen se mun turvapaikka on, ja mä teen niin kun niitä semmosia niin kun harjoituksia, niitä turvapaikkaharjoituksia mä teen tosi usein, että kun se lähtee, niin kun se tulee mikä tahansa asia, mulle tulee semmoinen tavallaan kestämätön tai semmoinen asia, mitä mä en niin kun pysty nyt, niin mä menen sit sinne turvapaikkaan, ja se on mulle yksi semmoinen, mikä jeesaa, ja se on jostain kumman syystä mun mieleni niin kun, muotoutunut se mun turvapaikkani niin kuin visuaalinen näkö, niin se on tosi stabiili semmoinen, että se on aina saman näköinen ja siellä on niin kuin helppo ja hyvä olla, niin kyllä niitä tapojahan on vaikka mitä. Niin kuvitteleksä se joku niin kuin fyysisen paikan? Joo, mä menen sinne, tiedätkö, mä hengitän, niin kuin ensin hengittelen itteni rauhallisesti ja sit mä pistän silmät kiinni ja sit mä menen sinne. Mun turvapaikkani on, mä voin kertoa sen tässä, että koska se ei ole mikään salaisuus, se on niin mahtava paikka. Se on semmoinen niin kuin kukkaniitty, se on ihan keltainen. Se on siis täysin keltainen ja nyt mä oon itse asiassa tässä ihan lähiaikoina niin kuin hiffannut, että ne on voikukkia ne kaikki, mitä siellä on. Se on täysin keltainen. Siellä keskellä menee semmoinen niin kuin polku. Se polku on vähän leventynyt tässä nyt vuosien varrella. Se on ollut aika kapea, mutta siellä on tosi lämmintä. Siellä niin kuin tuulee tosi vähän ja sitten siinä on semmoinen metsä siinä takana ja sen takaa kuuluu joku kohina, mutta mä en tiedä vielä mikä siellä on, että se selviää mulle varmaan sekin asia tässä, mutta mä menen siihen, mun on siinä tosi tiekko rauhallinen ja turvallinen olla ja siellä ei ole niinku mitään hätää, että se on aika mielenkiintoinen sekin. Tuo on aika hauska, mä rupesin miettimään, että kun mä teen sitä hengitysharjoitusta, että onks mulla, että onks mä jossain, mutta se on taas, että se keskittyy niin paljon niin kuin siihen pelkkään hengittämiseen. Pelkkään hengitykseen, sittenkin kun sä et hengitä, joo. Niin se kun sä oot niin kuin hyperventiloinut ja sit sä oot hengittämättä, niin sun veren pH muuttuu siinä. Joo. Niin sit siitä tulee kaikkia ruumiillisia tuntemuksia, että sä tavallaan keskityt niin paljon siihen ruumiiseen. Joo. Että se on niin fyysinen ehkä, että se ei tavallaan niin kuin ehkä sitten tarvii sitä sen takia, että sä pystyt keskittymään siihen sun niin kuin, että sä et keskity mihinkään paikkaan, vaan siihen kehoon. Joo. Ja kyllähän se niin kuin toi jotenkin se keho on semmoinen mittari kanssa, että tiedätkö, sehän sulle kertoo sit loppupeleissä, että onko kaikki hyvin vai eikö ne ole hyvin, että kyllä se niin fiksu on. Joo, kyllä se, että mulla on sillain niinku kaksi semmoista asiaa, mistä huomaa, tavallaan, että harrastaa voimanostoa, niin se on, siitä mä tykkään ihan sikana siitä lajista, että se on niinku joko päivä on kaikki absoluuttisen samanlaista. Mikä olosuhteet, ei niinku tuuletta, ei ole lunta tai jotain. Ja rauta painaa aina saman verran. Että se painaa ihan saman verran, tai se, niinku, se painaa saman verran, mutta se ei tunnu samalta. Niinpä. Että siitä saa niinku, tosi paljon kiinni siitä, että miten menee nyt ihmisellä. Ja sitten toinen tommonen tänne miehinen juttu, että mä oon semmonen, että jos niinku on jotenkin sillä, että ei tee mieli seksiä, niin se on mulle se, että mulla on jotain tosi huonosti. Että jos niinku ei ihan koko aika ole sellainen olo, niin sit se on, että mikä nyt musta on rikki. On joku niinku rikki. En tiedä, onko se jotenkin huono tapa ajatella, mulle sit on tullut jotenkin semmonen, että niin. No mut jotainhan sä tunnistat niin, sillä, tiedätkö, niinku sun kehossa, niin. että niin, että ehkä se on sillä, että jos on kaikki niinku hyvin, niin sit on sellainen tietty moodi siinä, ja se on se oma.
niin sitten sä huomaat, että sä et ole niin oma itse siinä, joo, niin kyllä sitten jotain on mennyt niin kuin eri lailla tai huonosti. No joo, mutta sehän onhan sekin, niin kuin, jos me nyt puhutaan vaikka siitä seksistä, niin niin kuin se itse niin kuin se akti ja se, niin onhan se niin kuin, eihän mikään ole sen niin kuin tavallaan läheisempää. Ja tiedätkö sitä, että jos se on vaikka nimeltään yhdyntää, niin mitä sä niin kuin, siinähän sä yhdyt sen toisen ihmisen kanssa niin, kuin niin syvästi, että ei oikeastaan mikään ole sen syvempi yhteys sitten. Joo, on siinäkin tavalla, että jos et sä niin kuin, oot sinut itses kanssa tai tykkää sitten, mitä sä oot sillä hetkellä, joo, niin vaikea sun tavallaan sitten luottaa, että se toinenkaan niin kuin sepä. Niinpä. Hei, kiitos kyydistä, olipa mukava kyyti. Oli, tää oli yllättävän hyvä. Mä mietin, että meillä oli niinku, vähän niin kuin aihe, kun me sitä aluksi puhuttiinkin. Niin. Mutta tää kyllä menee luontaisesti tää niin keskustelu menee ihan mihin vaan. Niin menee, joo. Ja ehkä se on parastakin sillä tavalla, että tee ihan niin pirun tarkkaa raamia siihen. Joo, ja mä oon päättänyt kanssa, että mä niinku, että vaikka mulla sanoi joku aihe. Mm. Normaalistihan podcastissa mä kuuntelin jonkun, että miten tehdä podcastia ja kirja. Ja. Niin sun pitää tehdä niinku siellä pääkysymyksiä ja sitten keksiä niihin alakysymyksiä. Ja sitten katsotaan, että jos mä teen nyt vaikka puolen tunnin podcastia, niin pitäisi 3 minuutin välein kysyä uusi pääkysymys. Niin mä en rupea keksiä mitään kysymyksiä. Että sillä lailla kiva, että jos tiedät, että ihminen haluaa puhua vaikka jostain tämmöisestä, niin sitten osaa sillä lailla asennoitua, että puhutaan niinku vähän tällä jostain ihan arkisista jutuista. Niinpä. Tai semmoisista pinnallisista. Niinpä. Niin ehkä tämä just sillä tavalla molemmilla oli se. Ota vähän eteenpäin, ettei toi jäisi päällistä. Molemmilla oli vähän semmonen, niin kuin, että minkä tyypin jutuista puhutaan. Niin kuin aihepiiri oli tämä semmonen tunnelma oli ehkä sillä niin sen alkuperäisen mukana. Kyllä, kyllä. Huippu juttu. Joo, ei mä päästän sut jatkaan töitä. Niin. Jatketaan töitä, niin ihmetellään, että mitä tässä elämässä tapahtuu. Tää tulee varmaan hyvin pian ulos, mä voin pistää linkkiä sitten. Joo, pistä vaan. Joo. Mulla on sulle pikku nyssäkkä, saat mä käyn hakeen. Joo, hae vaan. Venaa sekkaan. Joo, ei mikään kiire. Joo, hei hitto, tähän meni hyvin. Mulla oli jopa ajoitus, oli ihan niinku hito hyvä, mitä kello on, 24. Ei mennyt niinku pitkäksi lyhyeksi, mun mielestä toi 20 minsa on aika hyvä. Tuo oli kyllä tosi hyvä vieras tähän alkuun, että mun mielestä päästiin ihan huikeen niin kuin hienoihin juttuihin, mistä puhuttiin. Ja yllättävän, niin kuin tällä en tosiaan niin kuin tunne henkilöä etukäteen, että yllättävän ehkä samahenkisiä oltiin monessakin asiassa. Varmaan tämmöiset yrittäjät on tietyllä tavalla. Mulle tulee varmaan joku kiva Balvaamo tuotepaketti sieltä. Täällä on sulle, kato vähän tuota aitoa saunapalvikin kuva, kun meillähän on tiedätkö, oikea savusauna täällä, missä me vielä savustellaan nää. Ja se onkin hauska. Siinä on sitä vähän pääset joulukin kun makuun. Kiitos oikein paljon. Mä oon tulla makkaraakin. Meillähän mä pärjään pitkälle. niin on, älä jätä niitä sitten lämpötilleen. Voidaanko me nykästä kuva tästä? Joo, ilman muuta. Silan Laurin kanssa podcastia tehtiin. Oli aika huippu juttu. Mutta ei mitään hei, muuta kuin kivaa päivää. Niin joo, hyvä. Jep. Morjes. Joo, hei, se oli eka vieras siinä. Mun mielestä meni tosi hyvin. Ehkä vähän tuntui, että olisi voinut olla pidempikin jakso. Mutta toisaalta mä veikkaan, että se on parempi, että se loppuu sillai, niin kuin liian aikaisin kuin se, että se menisi sillä jotenkin junnaan tai tulisi liian tylsä. Ja mun mielestä en todellakaan rupea käsikirjoittaa. Ehkä mun täytyy just keksiä jotain manöövereitä. Semmosia jotain, mikä toistuu joka jaksossa, että kysynkö mä vieraan nimeä vai kirjoitanko mä sen vaan tohon videoon. Pyydäks mä, että ihmiset esittelee itteensä, paletaaks vaan niinku painaan, meneen toisaalta. Mä en tiedä, tavallaan jos sä niinku meet vaan töihin, niin ei nyt ihmiset itteensä rupee mitenkään esittelee välttämättä. Mut sit tavallaan tuokse semmoista mukavaa kontekstia siihen keskusteluun. Kyllähän sen yleensä vähän tiedät ihmisistä, kenen kanssa menet töihin. Mutta en mä tiedä, onko tuohon mitään oikeat vastausta. Voidaan kokeilla vähän erilaisia. Kirjoittakaa oikeasti paljon niitä kommentteja ja ideoita. Ja sit jotain semmosia juttuja, niin kuin mitä vieraiden pitäisi tietää, mitä mun pitäisi tietää. Ihan kaikenlaiset ohjeet on nyt tervetulleita, koska tästä tää lähtee. Eka jakso meni tosi hyvin ja mä uskon, että seuraat menee vielä paremmin.
Käytänköhän mä tästä tota mun universaalia videoiden lopetusta, vaikka siksi mä kun toise. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos kun kuuntelit. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivää. Hei, ei mä keksi. Mä sanon vaan loppuun aina, että mulle tulee puhelu, eli hyvää työpäivän jatkoa.